ajatellaan haasteen suuruutta, vaikka Pariisin sopimuksen, sitä, että yritetään pysyä 1,5 tai vähän realistisemmin 2 asteessa globaalisti, niin se tarkoittaa sitä, että päästöt, koko globaalisti hiilidioksidin päästöt, niitä on loputtomat tuonne 2050-2070 ikkunaan. Ja sen jälkeen pitää pystyä vähentämään hiilidioksidia ilmasta, joka on niin kuin aivan teknologista utopiaa tällä hetkellä. Keskityttäisiin siihen päästöjen vähentämiseen, eikä mihinkään niin kuin sivutavoitteisiin. Et ensinnäkin mitataan sitä, millä on merkitystä, eli päästöt. Annetaan kaikille keinoille mahdollisuus tehdä niitä, mukaan lukien ydinvoima. Se on esimerkiksi Euroopassa tällä hetkellä aivan suljettu pois ilmastokeskustelusta. Meidän pitää, vaikka se ikävää onkin, niin meidän pitää olla valmiita luopumaan tietyistä jutuista, mitkä on meille ehkä rakkaita. Oli se sitten lihansyönti joka päivä tai isoilla autoilla ajelu tai lentäminen jatkuvasti tai sitten vaikka ydinvoiman vastustaminen. Et jos nyt ydinvoimassa sit puhutaan, niin monelle se sit saattaisi olla sitten ehkä se, että katsoisi sitä teknologiaa vähän uusin silmin ja ottaisi selvää, että mitä mahdollisuuksia sillä olisi tässä ilmastotaistelussa. Mun mielestä tärkeää on se, että Pariisissa on sovittu, että pyritään rajoittamaan lämpeneminen globaalisti 1,5–2 asteen haarukkaan. Se on erittäin kova tavoite sen takia, että se vaatii 3–50 vuoden kuluessa globaalisti hiilidioksidipäästöjen nollaamista. Erityisesti suomalaisten kannattaa ajatella, että 2 astetta globaalisti merkitsee meillä noin 4 astetta. 4 astetta globaalisti merkitsisi meillä noin 8 astetta, mikä on aivan niin kuin valtava muutos Suomen olosuhteissa tai olisi. Ja miettiä teknologian, teollisuuden keinoin, miten me voitaisiin ehkä edistää maailmanlaajuisesti päästöjen vähennystä. Jollain tavalla siihen on päästävä.